Sano joku artisti, jonka nimi alkaa kirjaimella M. Jos sanoit Mirella, tipuit. Koita olla sanomatta samaa asiaa kuin mä. Tai sä tiput. Kysymys 2. Sano joku urheilulaji. Jos sanoit jääkiekko, niin alahan siitä laputtaa. Kysymys 3. Nimeä jokin kaupunki Suomesta. Jos sanoit Tampere, niin lähdepä vetämään. Kysymys 4. Sano jokin hedelmä. Jos sä sanoit omena, niin sä tipuit. Kysymys 5. Valitse numero 1 ja 10 välistä. Jos vastasit numero 6, niin... Ja vielä viimeinen kysymys. Nimeä jokin tunnettu jalkapalloilija. Jos sä sanoit Messi, niin sä tipuit. Kerro kommenteissa kuinka monta vastasit oikein ja muista tykätä videosta ja laita kanava ihmeessä seuraukseen.